Urantia-kirja on arvoituksellinen yli 2000-sivuinen uskonnollinen opus, jonka ensimmäinen painos ilmestyi Chicagossa vuonna 1955. Viimeisten 6 vuosikymmenen aikana tieteen, filosofian ja uskonnon synteesiksi nimitetty teos ei ole jättänyt ihmiskuntaa rauhaan. Teoksen englanninkielistä laitosta on myyty väitetysti yli 500 000 kappaletta ja se on käännetty useille kielille. Urantia-kirjan suomennos valmistui vuonna 1993 ja se oli järjestyksessään toinen käännös koko maailmassa. Ennen meitä ehtivät vain ranskalaiset. Suomessa kirja on myös väitetysti myyty eniten maailmassa suhteessa asukaslukuun. Mutta mikä on Urantian ydinsanoma ja mikä siinä kiehtoo ihmisiä vuosikymmenestä toiseen? Studiossa kanssani aiheesta keskustelemassa kansainvälisen Urantia-säätiön entinen presidentti Seppo Kanerva sekä kirjan kääntäjä. Lämpimästi tervetuloa lähetykseen. Kiitoksia. Miten alun perin tutustuit Urantia-kirjaan? Urantia-kirja tuli erään ystävän kautta minulle. Hän antoi sen lainaksi. Sellaisin sanoin, että siinä selitetään kaikki. Aika pompöösisti sanottu. Kyllä. Ja minä sitten hetken aikaa selailin, kunnes ihan sattumalta avasin kohdan, jossa puhutaan thought adjustereista, koska luin kirjaa silloin englanniksi, sitä muuten voi voinut lukea. Ja joka on Jumalan osanen jokaisessa ihmisessä. Meissä jokaisessa on osa Jumalaa. Ja pysähdyin ajattelemaan sitä, että herranen aika, minussakin on osa Jumalaa. Ja se oivallus teki sekunnin murto-osassa marksilaisesta kommunistista uskovan. Ehkä on hyvä tässä yhteydessä sanoa, mitä se urantia tarkoittaa, koska se on outo sana. Urantia on sana, jolla universumissa puhutaan meidän maailmastamme, maapallosta, se on nimeltään Urantia. No se Urantia on tietysti suomalainen ääntämys, englanniksi Jyränsä. Voitko vielä tätä Urantia-termiä vähän avata? Avataanko sitä tuossa kirjassa enemmän? Minkä takia nimenomaan Tellusta tai maaplaneettaa kutsutaan Urantiaksi? Ei selitetä sitä millään lailla, se vaan todetaan, että se on universumissa käytetty nimi meidän maailmastamme. Sitä nyt on vähän yritetty selvittää, mistä se mahdollisesti tulee. Voi olla, että siellä on kreikan kielen sana Uranos taustana, mutta se on ihan puhdasta spekulaatiota. Ja Uranoshan on yksi kreikan jumalista, joka tarkoittaa ajankulun jumalaa. No, sinä liityit Urantia-ryhmään 70-luvun lopulla. Joo, pitää paikkansa. Kävin yhden kerran Helsingin Paulikin huvilalla tämä ryhmä kokoontui, jossa tutkittiin silloin olemassa olevia käännöksiä, käännösmonisteita. Kirja oli jo kokonaan silloin käännetty, mutta jokainen luku oli eri monistevihkosena ja siellä sitten luin tätä kauhistuksekseni. Totesin, että tämä on aivan kammottavaa suomen kieltä ja sitten monet asiat ovat aivan väärin ymmärrettyjä. Joten lopetin sen käymisen siihen yhteen kertaan, että en sen enempää siellä sitten käynyt. Siihen aikaan mielipiteeni oli myös se, kun kirjaan kuitenkin olin lukenut sen kannesta kanteen englannin kielellä, että se on niin vaikeaa englannin kieltä, että sitä ei kukaan koskaan pysty kääntämään, että sitä ei ole edes tarkoitettu käännettäväksi. Kunnes sitten sain tietää, että se on käännetty kuitenkin ranskaksi. Joten sitten tämä mielipiteeni osoittautui vääräksi. Niin, tämä on kiinnostava prosessi. Siis Urantia-kirjan Suomessa ensi kertaa esitteli Yhdysvalloista takaisin Suomeen muuttanut tanssijatar Margit Lilius Mustapa 60-luvun alussa Interplanetistit ry:n ihmisille. Heidän toimestaan Urantia-kirja käännettiin suomeksi vuosien 68-80 välisenä aikana. Ja 1980 projektia vetänyt Joel Renström otti sinuun yhteyttä ja koska olit sitten valittanut tästä käännöksen heikosta laadusta, eikö näin ole? Näin kävi. Minulle annettiin tehtäväksi antaa lausunto
uudesta suomenkielisestä käännöksestä. Ja olin silloin juuri lähdössä ulkomaille töihin, joten otin mukaani 4-5 lukua, joita sitten muistan, kun istuin Madeiralla meressä olevan kallion kielekkeen päällä. Lueskelin niitä papereita ja taas kauhistus oli suuri. Oli se parempaa kuin se ihan ensimmäinen käännös, mutta kyllä tämäkin oli vielä erittäin heikkoa suomea. Ja annoin siitä sitten havaintojeni mukaisen lausunnon Joel Renströmille, joka hetken kuluttua, muutaman ajan kuluttua sitten tuli sanomaan, että no käännä se sitten itse, jos kerran annat noin kauheita lausuntoja. Ja tämä oli vuonna 1984, jolloin sitten pääsiäisenä 1984 aloin sitä kääntää. Ja tämä prosessi kesti kaikkineen sitten vielä 8 vuotta, eli Urantia näki päivänvalon siis suomennettuna keväällä 1993. Näin on. Ja meille nykyajan ihmiselle kaikki tietokoneet ovat tuttuja ja silloin kun minä sitä käänsin, niin en mä nyt ihan kynää ja paperia, mutta tavallinen kirjoituskone, jota hakkasin ja hiilipaperi siinä sitten välissä, niin että sai kopion tehty. Sitten kehitys alkoi kehittyä, tuli ensimmäisiä varsinaisia jonkinlaisia tietokoneita käytettäväksi, kun olin luvussa 125. Kirjassa on noin 170 lukua. Ja tästä työstä ei luultavasti hirvittävästi maksettu, eli teit tämän niin sanotusti rakkaudesta lajiin. Näin on. Melkein kaikki Urantia-kirjan käännökset, joita on nyt jo 14, on käännetty ilman palkkiota. Minulle kyllä maksettiin. Suomalaiset kirjan ystävät ja sieltä interplanististeista alun pitäen olevat ihmiset muodostivat tukiryhmän, joka keräsi kuukausittain pienen summan rahaa, joka sitten luovutettiin minulle. En nyt muista, mitä se mulle maksettiin. Oliko se 500 markkaa luvusta. Ja sitä vastaan he saivat sitten monisteina niitä minun käännöksiä. No, Suomessa Urantia-kirjaa siis väitetysti myyttyy eniten maailmassa suhteessa per capita, niin pitääkö tämä paikkaansa vielä? Sitä on, tällainen väite on, mutta sitä on mahdoton ihan tarkkaan todistaa, koska mihinkään rekisteriin ei ketään panna, eikä jokainen saa sitten ostaa ja lukea niin kuin haluaa. Urantia-kirjan suomennos siitä on 2 versiota, kovakantinen, jota painettiin 3000 kappaletta ja pehmeäkantinen, jota painettiin 5000 kappaletta. Kumpaakin painostaan jonkun verran vielä jäljellä, mutta sitten nykyään kaikki on internetissä, siellä suomennos sen viimeisin versio on internetissä. Ja on mahdoton tietää, kuinka monta henkilöä sitä siellä käy lukemassa. Mutta ihan yleinen käsitys maailmalla on, että Suomessa on eniten kirjan lukijoita. Ja sitten aina kysytään meiltä suomalaiset, että mistä se johtuu. No mä vaan sanon, että me ollaan niin jumalisia. No senhän nyt tietää jokainen. Niin. No jos ajatellaan tuo kollega Hietaneva tuossa, hän oli töissä akateemisessa kirjakaupassa joskus nuorena miehenä. Hän sanoi, että silloin Urantia myytiin todella hyvin, niin kuinka siihen yleisesti siis tähän teokseen valtaväestö sinun mielestäsi on suhtautunut? Onko sinuun suhtauduttu kummastellen, kun olet kertonut näistä? Ei koskaan kukaan. Ja niitä oli kirjakaupoissa, kun minä ne sinne kuskasin. Hoidin Urantia-säätiön Suomen toimistoa ja toimistohoitajan tehtäviin kuului myös kirjan levittäminen kirjakauppoihin. Ja valtaväestö koko maailmassa on täysin tietämätön tästä kirjasta. Myös Suomessa valtaväestö on tietämätön, mutta ne, jotka sitten tietävät senkin paremmin. Ja sitä kohtaan on kunnioitusta, vaikka ihminen on siitä omituinen, että hänen mielessään voi olla 2 täysin ristiriitaista vastakkaista käsitystä, jota hän kumpaakin pitää oikean.
on niin kutsutuissa okkultisista piireissä tämä on hyvinkin tuttu, mutta minä nyt sitten itse henkilökohtaisesti ihmettelen, koska en voisi kuvitella, että voin elätellä mielessäni okkultistisia ajatuksia ja Urantia-kirjan ajatuksia. Että ne ovat siis toisensa poissulkevia. Ne ovat toisensa poissulkevia, kyllä. No, nyt kun olemme kerranneet tämän teoksen historiaa Suomessa, niin on aika kaivaa kaapista varsinainen pihvi. Urantia-kirjassa on jotakuinkin 2200 sivua. Se on siis aikamoinen megaliitti. Mikä teoksen viestissä on mielestäsi keskeisintä, Seppo? Mistä Urantia viime kädessä kertoo? Viime kädessä Urantia, siis todella kaikkein keskeisin ydinsisältö on, että se kertoo meille Jumalasta. Jumala on absoluuttinen. Hän tekee kaiken absoluuttisen oikein, absoluuttisen hyvin, absoluuttisen totuudellisesti ja absoluuttisen kauniisti. Ja niitä hyvyys, totuus ja kauneus yhdessä ovat rakkaus. Jumala on ehdoton, absoluuttinen rakkaus. Hän rakastaa ihmiskuntaa, joka ikistä ihmistä yksilönä palavasti, pohjattomasti, loputtomasti. Ihminen itse kuitenkin sitten löytää asbestilevyn siihen väliin, että hän ei voi ottaa tätä vastaan. Hän tekee kaikenlaisia tekosyitä, luulee toimivansa oikein, kun hän ei kuitenkaan ota vastaan Jumalan rakkautta. Jumalan rakkaus näkyy silloin, kun sen vastaan ottaa siinä, että ihminen rakastaa toisia ihmisiä ehdottomasti. Tämä, mihin viittasit asbestilevyllä, onko tämä se hetki, jolloin niin kutsuttu teodikea-ongelma, eli paha, saapuu kosmokseen? Onko paha ihmisen ymmärtämättömyydestä lähtöisin, jos Jumala on hyvä ja täydellinen? On. Se on nimenomaan siitä lähtöisin. On taas se vaara, että mä menen liian pitkälle niin, että se ei enää ole ymmärrettävää. Mutta, anna palaa vaan. Kuulijamme kestävät. Jumala on antanut meille melkein kaikki. Meillä on jokaisella oma persoonallisuus. Se on jokaisella erilainen ja se on lahja Jumalalta. Jumala on antanut meille mielen. Se, millä me ajattelemme ja tunnemme, myös tunteet kuuluvat mielen alalle. Jumala on antanut meille vapaan tahdon, oman tahdon. Ja sen varassa me elämme ja teemme ratkaisumme. Jumala tarkkaan tietää, että meidän tahtomme on vajavainen ja meidän mielemme on vajavainen. Ei hän siitä ketään rankaise. Se, että maailmassa on paitsi kaunista ja hyvää ja totuudellista, myös valtavasti pahaa ja rumaa, sotaa, kostamista ja niin poispäin, johtuu vain tästä, että ihmisen tahto on vajavainen, ihmisen mieli on vajavainen. Ja sitten kysyy joku, miksei sitten Jumala antanut meille täydellistä tahtoa ja täydellistä omaa tahtoa. Se on sama kuin Jumala olisi luonut meistä automaatteja. Ja Jumala ei halunnut niin tehdä. Hänen tahtonsa on, että me omasta tahdostamme rakastamme toisiamme, rakastamme Jumalaa ja yritämme tehdä tästä maailmasta paremman. No tämähän on kaikki verrattain klassista kristillistä teologista oppia. Missä Urantia sitten vahvimmin eroaa klassisesta kristinuskon tulkinnasta ja viitekehyksestä? Sanon sen kohta, mutta siteeraan nyt, ei se nyt ole ihan kirjaimellinen siteeraus, mutta Urantia-kirjassa sanotaan, että kristinusko on olemassa olevista uskonnoista paras.
Siihen voi sitten kyllä lisätä, että se ei ole kuitenkaan hyvää uskontoa. Urantia-kirja, sen 4. osa esittää uudelleen Jeesuksen opetukset ja kertoo Jeesuksen elämän uudelleen, koska se, mitä Jeesus opetti ja miten hänen elämänsä on tulkittu, on häviämässä maailmasta. Se piti esittää uudelleen. Kristinuskon peruspilari on se, että Jeesus oli uhri, Jumalan vaatima uhri, veriuhri. Jumala ei saanut itseään sovitettua ihmiskunnan kanssa eikä ihmiskunta Jumalaan ennen kuin oli Jeesus uhrattu, ennen kuin hänet oli tapettu ristillä. Tästä Urantia-kirja sanoi, että tällainen käsitys on kammottava. Se on irvikuva siitä, mitä Jumala on, koska Jumala on ehdoton rakkaus. Siihen ei mitenkään sovi sellainen, että hän vaatisi poikansa tappamista ja ristiin naulitsemista ja verenvuodatusta, että hän saisi mielen rauhan ihmiskunnan kanssa. Mutta valitettavasti tämä on kristinuskon peruspilari. Muuten on kyllä hyvin paljon samaa Urantia-kirjassa ja kristinuskossa, kun jätetään kristinuskosta tämä peruspilari pois. Ja minun vajavaisen käsitykseni mukaan Urantia-kirjassa ei myöskään mainita perisynnin käsitettä, joka on tällainen hyvin klassinen katolisen skolastiikan ajatus. Joo, ei todellakaan, ei ole mitään perisyntiä olemassa. Eli ihminen on lähtökohtaisesti Urantia-kirjan mukaan siis hyvä, vaikkakin vaillinainen. Näin juuri. No, jos ajattelemme, Urantiassa esitetään myös, tässä kohdin täytyy sanoa, en ole lukenut koko 2000 sivuista kirjaa, lähellekään olen silmäillyt sitä sieltä täältä. Ja silmiini osuu tällainen ajatus siitä, että jotakuinkin 600 miljoonaa vuotta sitten niin sanottujen elämänkantajien komissio saapui kirjan mukaan maapallolle tutkiakseen planeettamme soveltuvuutta elämän ylläpitoon. Mm-hmm. Ja 50 miljoonaa vuotta myöhemmin he toimeenpanivat tällaiset niin sanotut elollisuuden istutukset. Mm-hmm. Miksi? Koska Urantia soveltuu elämän ylläpitämiseen. Tänne oli mahdollista, elämä tuodaan kaikkialle, missä sitä esiintyy, ei toisilta planeetoilta, vaan sellaisten taivaallisten olentojen toimesta. Ne eivät ole planeettoja, missä he elävät ja missä he nämä elämän peruskoostumuksen Onko luovat. Kyseessä jokin hienojakoisempi taso niin sanotusti? On nimenomaan sitä. Se on meille fyysisessä maailmassa eläville näkymätön. Mutta joka tapauksessa siis elämä istutetaan aina jokaiselle planeetalle, jossa elämää voidaan ylläpitää. Niin tänne se tuotiin 3 eri paikkaan, niistä 1 istutus epäonnistui, 2 jäi elämään. Missä tämä epäonnistui? Muistaakseni Afrikassa. Koska Aasia oli 1, Amerikka oli 1 ja muistaakseni se oli nimenomaan se Afrikka, joka epäonnistui. Joka tapauksessa siihen oli koodattu, siihen mitä meille tänne tuotiin, siihen oli koodattu jo se kehitys, joka johtaa ihmiseen. Koska tänne oli tarkoitus tuoda siis ihminen, joka on alin eläimen taso, joka voi jatkaa elämäänsä kuoleman jälkeen. Koska hänessä on tämä jumalallinen kipinä, tai mitä termiä ikinä käytätkään. Juuri se. Mutta Jumalan tahto on myös evoluutio, eli tämä tapahtuu evoluution kautta. Maapallo on koko ajan evoluution kourissa. Siinä on joku Darwin ihan oikeassa, vaikka hän vähän onkin mennyt vikaan, mutta kuitenkin oikeassa periaatteessa. Mutta se, mitä alun pitäen koodattiin, se kantoi vain tiettyyn pisteeseen. Ja sitten siihen piti ylemmältä taholta taas puuttua ja
tehdä mahdolliseksi sen kehittyminen siitä eteenpäin, mihin puhtaasti se alkuperäinen elollisuuden koodi riitti. Ja niin kuin siinä siteerauksessa sanottiin, noin 600 000 vuotta sitten kävi täällä komissio toteamassa, että tämä tulee soveltumaan elämän ylläpitämiseen, ja ihminen syntyy sieltä ensimmäisestä istutuksesta noin 1 miljoona vuotta sitten. Se ei ollut Aatami ja Eeva, vaan Andon ja Fonta, semmoisia nimiä käytetään Urantia-kirjassa. Miten, anteeksi, piti tästä, puhukaamme kohta Urantian ihmiskuvasta enemmän, mutta tuli vielä mieleen näistä elämänkantajien komissiosta, niin ovatko nämä samaiset hahmot näin lainausmerkeissä siittäneet myös muitakin planeettoja? Eivät he siitä. Tämä oli siis vain kielikuva. Joo, okei. Niin. Just juuri niin. Kylvät tai mikä nyt istuta. Joka puolella, missä elämää esiintyy. Ja elämää esiintyy maailmankaikkeudessa miljardeilla planeetoilla. Ihminen on nyt ehkä sillä hilkulla, että kohta löydetään joku muukin planeetta, jossa on elämää, jopa ihmisen kaltaista elämää. Kerrotaanko Urantiassa sitten tarkemmin siitä, että minkälaista tämä elämä muilla planeetoilla mahdollisesti on? Viitataanko siihen? Tietysti hyvin ylimalkaisesti, koska se on erilaista joka puolella. Mutta kaikkialla on kuitenkin se, että on pyrkimys eteenpäin. Edistys on maailmankaikkeuden tunnussana. Kaikki virtaa, pantarei. Pantarei, niin. Mutta ja eteenpäin, ei taaksepäin. Eli progressiivista, ei regressiivistä toimintaa. Joo. Ja tässä välissä studiossa siis Perttu Häkkinen ja Seppo Kanerva keskustelemme Urantia-kirjasta, sen historiasta ja ideologiasta. Tässä välissä kuulemme, kuinka Panu Hietaneva haastattelee Urantian ihmiskäsityksestä gradunsa tehnyttä Jyri Härköstä. Ja jos teillä tosiaan kysymyksiä ja kommentteja aiheeseen liittyen on, voitte esittää niitä huutolaatikossa osoitteessa www.yle.fi/puhe. Ja nyt, ole hyvä Panu. Kiitokset Perttu Häkkiselle ja Seppo Kanervalle. Helsinkiläinen Jyri Härkönen lienee ainoa suomalainen, joka on tutkinut Urantiaa akateemisessa maailmassa. Hänen pro-gradunsa käsittelee Urantia-kirjan ihmiskuvaa. Oikein hyvää päivää, Jyri Härkönen. Oikein hyvää päivää teille ja kuulijoille. Mikä sinut sai alun perin kiinnostumaan Urantia-kirjasta? No, olin nuori 18-vuotias poika. Olin kiinnostunut monesta rajatiedon ilmiöstä, mutta aloin kyllästymään siihen, että ne olivat kaikki hyvin epäjohdonmukaisia ja ristiriitaisia keskenään. Ne puhuvat eri asioista. Ja halusin löytää jonkinlaisen ison teoksen, joka kokoaisi ne kaikki yhteen, jotta voisin selkeämmin valikoitua niiden kannattajiksi tavalla, joka olisi älyllistä ja koherenttia. Löytyykö Urantiasta tällainen vastaus? No lopulta löytyi. Aluksi olin hyvin pettynyt siihen, että Urantia-kirjassa ei ollut minun kauan hellimääni ajatusta jälleen syntymästä. Se ei ollut samalla tavalla teosofiaan tai teosofiseen maailmankuvaan liittyvä kuin monet muut. Mutta sitten luin vähitellen, aloin kiinnittämään huomiota Urantia-kirjan selkeään esitystapaan ja johdonmukaiseen tyyliin. Ja sitten kun luin Urantia-kirjan 4. osan, joka koski Jeesuksen elämää ja opetuksia, niin siinä vaiheessa olin vakuuttunut, että tämä esitys oli jotakin hyvin kaunista ja minua kiehtovaa. Ja olin vakuuttunut, että tässä oli kyse jostakin suuresta. Urantia-kirjan sivuilla puhutaan Jumalasta ja Jeesuksesta, mutta onko se sinun näkemyksesi mukaan kristillinen teos? No, tämä on erittäin hyvä kysymys. Kerron tästä gradussani, millä tavalla Urantia-kirja itse usein profiloituu juutalaiskristillisen jatkuvan kautta, mutta tekee kuitenkin selkeitä linjaeroja moneen keskeiseen kristilliseen dogmiin, josta myöskin monet kristityt teologit ovat huomauttaneet aiheellisesti. Eli Urantia-kirjan suhtautuminen kristillisyyteen on kuitenkin hyvä. Urantia-kirjassa kristinuskosta puhutaan paljon hyvää. Sitä pidetään sellaisena uskontona, joka sisältää niin paljon autenttista Jeesuksen opetusta, että se riittää tekemään siitä kuolemattoman. Kristinusko ja buddhalaisuus ovat
oikeastaan 2 tärkeintä uskontoa, jotka saavat Urantia-kirjassa kehuja. Eli Urantia-kirjan sivuilla oleva Jeesus on se sama Jeesus, jonka minä olen oppinut tuntemaan koulun uskonnon tunnilla. Tämäpä on se 1000 taalan kysymys, ja tästä on ollut monenlaisia mielipiteitä. Toisille tämä Jeesus ei millään tavalla muista kristinuskon Jeesusta, mutta monet heistä eivät myöskään ole kovin pitkälti vaivautuneet Urantia-kirjaa lukemaan. Voitto Viro, entinen Helsingin Lauttasaaren kirkkoherra, oli ilmeisesti lukenut Urantia-kirjaa melko paljon. Hän oli lukenut Urantia-kirjan 4. osan, joka kertoo Jeesuksesta huolellisesti ja tehnyt alleviivauksia paljon oman näkemyksensä mukaan. Ja hänen suhtautumisensa oli jonkinlainen neutraali. Täytyy muistaa, että tämä Lauttasaaren kirkkoherra Voitto Viro oli kiinnostunut myös monesta muista hieman perinteiselle kristinuskolle vieraista suuntauksista, ja hän sai myöskin laajalti kritiikkiä osakseen tästä asiasta. Siitä huolimatta hänen ansiokseen ehkä täytyy lukea se, että hän todella oli perehtynyt Urantia-kirjaan, mistä hänen kirjallisessa tuotoksessaan on selkeästi viitteitä. Suomen evankelis-luterilainen kirkko ei minun käsitykseni mukaan ole ottanut Urantia-kirjaan kovin selkeästi kantaa. Minun nähdäkseni Suomen evankelis-luterilainen kirkko on jättänyt Urantia-kirjan pitkälti rauhaan katsoen, että siitä ei ole minkäänlaista harmia, ainakaan niin suunta harmia, mitä voisi olla, mikäli sitä rupeaisi aktiivisesti ottamaan esille. Historian aikana Urantia kohtaan on esitetty myös kritiikkiä ja sitä on pidetty epäkristillisenä. Millaisia nämä argumentit yleensä ovat olleet? Lainaan erästä kristillistä teologiaa Amerikasta, joka on kuitenkin onnistunut melkoisen hyvin tavoittamaan Urantia-kirjan teologiaa. Eli hän on lukenut niin paljon Urantia-kirjaa, että hän pystyy kritisoimaan sitä tavalla, joka oikeasti osuu Urantia-kirjan. Eli hän sanoo Urantia-kirjasta näin. Vaikka Urantia-kirjassa hylätään opetukset jälleen syntymästä ja astrologiasta, Urantia-kirja on kuitenkin täysin oppositiossa perinteisiä kristillisiä arvoja kohtaan, koska Urantia-kirjassa ei uskota Raamatun virheettömyyteen. Urantia-kirja ei kannata yksinkertaista kolminaisuusoppia. Urantia-kirjassa ei hyväksytä ihmiskunnan syntiinlankeemusta, ei perisyntiä, eikä Jeesuksen sovituskuoleman merkitystä tarpeellisena, jolla olisi sovitettu Jumalan ja ihmisen välit syntiinlankeemustarinan seurauksena. Urantia-kirjasta siis ikään kuin puuttuvat nämä kristinuskon perusopit ja kivijalat, ja sen takia sen voi nähdä epäkristillisenä. Kyllä, ehkä keskeisin asia, mikä erottaa Urantia-kirjan filosofian kristillisestä filosofiasta, on se, että Urantia-kirjassa hylätään kertomus syntiinlankeemuksesta, ja sen myötä myöskin hylätään ajatus perisynnistä, minkä takia myöskin Jeesuksen ristiinkuolema ei ollut tarpeellinen minkäänlaisena syntien sovittajana, joka olisi sovittanut ihmisen ja Jumalan välit, koska tämmöiset välit eivät koskaan ole menneet rikki, niitä ei myöskään koskaan tarvinnut sovittaa. Eli Jeesus oli Urantia-kirjan mukaan sekä Jumala että ihminen hyvin samalla tavalla kuin kristillinen teologiakin väittää, mutta Jeesuksen tehtäviin ei kuulunut syntien sovittaminen tai Jumalalle uhrina oleminen. Raamattuun fundamentaalisesti suhtautuvat ihmiset ovat sitä mieltä, ettei evoluutiota ole olemassa, mutta mikä on Urantian kanta evoluutioon? Eli Urantia-kirjassa evoluutio saa hyvin keskeisen roolin. Se on hyvin pitkälti yhdenpitävä nykyisten tieteellisten käsitysten kanssa evoluutiosta. Muun muassa Urantia-kirjassa opetetaan niin, että myös eläinmuodot muuttuvat yhdestä eläinmuodosta toiseksi. Tätä kutsutaan usein makroevoluutioksi. Löytyy paljon kristittyjä, jotka sanovat niin, että mikroevoluutio on mahdollista. Se tarkoittaa sitä, että eliömuotojen sisällä tapahtuu evoluutiota. Esimerkiksi ihmiseltä katoaa viisauden hampaita pois. Mutta sitten he kieltävät ajatuksen, että eläinmuodoista olisi syntynyt toisia eläinmuotoja, kuten vaikkapa, että
dinosauruksista olisi syntynyt lintuja, tai että jostakin maaeläimistä olisi syntynyt delfiinejä ja valaita. Urantia-kirjassa taas lähtökohta on se, että näin todella tapahtui, eli todella valaat ja delfiinit ovat syntyneet evoluution kautta maaeläimistä, eli makroevoluutio allekirjoitetaan. Sen sijaan Urantia-kirjan mukaan evoluutio ei ollut täysin sattumanvaraista, vaan kun evoluutio sai alkunsa maapallolla, sen kulku oli jossain määrin suunniteltua ja tiedossa, ja sitä myös varjeltiin, että se tapahtui toivotulla tavalla. Biologian käsityksen mukaan ihminen on polveutunut apinasta. Mitä Urantiassa tästä asiasta ajatellaan? No, Urantia-kirjan mukaan ihminen on myös syntynyt eräänlaisista apinalajeista, jos näin voi sanoa. Eli syntyi apinalajeja, joista syntyi toisia, ja sitten lopulta syntyi sellainen apinalaji, joka ylsi kapasiteetiltaan ihmismielen kynnykselle. Eli jollakin tavalla syntyi sellainen apinalaji, joka omalta mentaaliselta kapasiteetiltaan pääsi niin pitkälle, että siihen saatiin yhteys ikään kuin Jumalasta. Se pystyi, tai se muuttui siinä vaiheessa häneksi, tiedostavaksi olennoksi, joka pystyi kehittymään itseisarvoiseksi omien tavoitteidensa mukaiseksi olennoksi. Ja näin siis lentävä reporterimme Panu Hietaneva jälleen kerran oli loukannut kansalaisten kotirauhaa ja käynyt tenttaamassa heiltä asioita. Me puolestamme olemme täällä studiossa Perttu Häkkinen ja Seppo Kanerva. Keskustelemme Urantia-kirjasta, sen historiasta ja sanomasta. Ja Urantiasta on todettu muun muassa näin. Sekularismin, reduktionismin ja naivin utopismin harhakuvitelmat haastetaan Urantia-kirjassa henkeä salpaavalla näkemyksellä tulevaisuudesta, jossa hengen hedelmät vihdoin nousevat korkeampaan kunniaan maailman kehitysuralla. Onko Urantia pyhä kirja, Seppo? Ei. Missään nimessä se ei ole pyhä kirja. Jeesus sanoi, minä olen tie, totuus ja elämä. Hän ei sanonut, että Raamattu on totuus. Ei hän myöskään sanoisi, että Urantia-kirja on totuus. Siinä on totuutta aivan varmasti, mutta viime kädessä totuus on Jumala. No, eli toisin sanoen Urantia siis ei ole jonkinlainen uusin testamentti. Ei ole uusin testamentti. Ja mikä minut valloitti, kun sitä aloin lukea, oli juuri se, että sen ympärille ei ole tarkoituskaan rakentaa ei minkäänlaista uskontoa, vaan jokaisella ihmisellä on uskonto ja se on aina henkilökohtainen. Se on kaikkein todellisinta uskontoa, henkilökohtainen uskonto. Se on oikea uskonto. Eli tietyllä tavalla vähän tällainen esoteerinen ajatus niin kuin ihmisen sisäisestä kokemuksesta, joka tietyllä tavalla, josta voi löytää totuuden. No mä en vihaan sanaa esoteerinen, olkoon niin sitten. Joka tapauksessa kysymys on aina henkilökohtaisesta jumalasuhteesta silloin, kun tarkoitetaan todellista oikeaa uskontoa. No Urantia-kirjan levittämisessä, tämä on lainaus, neuvottiin välttämään kaikkia pyrkimyksiä saada kirjalle välitöntä ja näyttävää huomiota. Ei hirvittävän hyvä markkinointitaktiikka. Eikö Urantia-liikkeellä tai Urantia-säätiöllä ole minkäänlaista lähetyskäskyä? Ei ole. Koska uskonto on aina henkilökohtainen. Urantia-kirja auttaa löytämään sen henkilökohtaisen uskonnon ja auttaa löytämään selkeitä ajatuksia. Mutta totta on, että mitään mainoskampanjoita ei Urantia-kirjan puolesta ole koskaan käyty. Se leviää henkilöltä henkilölle. Ja onhan se saatavilla kirjakaupoissa ja nykyään internetissä ja tilattavissa Chicagosta säätiön keskustoimistosta ja monesta muusta paikasta. Mutta te ette käy pimputtelemassa ihmisten ovikelloja. Ei me käy pimputtelemassa kenenkään ovikelloa. Toisin kuin tuo Panu Hietaneva. No,
Luodaanpa katsaus. Urantian syntytarina, siis kirjan syntytarina on hyvin mielenkiintoinen. Sen kanavoi sohvalla torkkunut yhdysvaltalainen liikemies, tuntemattomaksi jäänyt, eli tällainen sanottu nukkuva subjekti, jonka kautta psykiatri Sadler uskoi taivaisten henkien puhuvan. Onko tämä pähkinänkuoressa? No pähkinänkuoressa voi sanoa, että on noin, mutta tosiasia on se, että sen syntytarinaa ei tarkkaan ottaen tiedetä. Sitä on erilaisia legendoja ja muistelmia ja kertomuksia, mutta ne, heitä oli 5 henkilöä, jotka olivat sitä vastaanottamassa tämän nukkuvan subjektin kautta. He vannoivat, että he eivät koskaan paljasta, miten se tapahtui. Ja he eivät koskaan sitä paljastaneet. Ja he ovat kaikki jo kuolleet. Viimeinen heistä kuoli vuonna 1984. Sitten on sellainenkin tarina olemassa, että kirjan osat 1, 2 ja 3, joka on siis 5. ilmoitus, ne annettiin tämän nukkuvan subjektin kautta, joka kirjoitti niitä sitten yön myötä, mutta käsiin. Mutta tohtori, kun tutki sitten sen käden, se ei ollut yhtään väsynyt, vaikka on silloin. Mutta että osa 4, 4. osa, joka on tämä Jeesuksen elämäkerta ja opetukset, niin että se ilmestyi säännöllisin väliajoin paperille kirjoitettuna säätiön kassakaappiin. En voi sanoa, kukaan ei voi sanoa, pitääkö se paikkansa mahdollisesti. Mihin sinä itse uskot? Uskotko siihen, että nämä viestit korkeammilta, hienojakoisemmilta olemisen tasoilta emanoitunutta tietoa vai inhimillisen alitajunnan tuotoksia? Mihin sinä itse uskot? Minä itse uskon, että ne ovat peräisin ihmistä korkeammalta tasolta, mutta kirja lainaa, siteeraa satoja ihmisiä, satojen ihmisten kirjoituksia. Ihan esipuheessa siellä sanotaan, että me käytämme hyväksemme ihmisajattelua niin pitkälle kuin se on mahdollista. Meillä ei ole lupaa edes antaa puhdasta ilmoitusta muutoin kuin voimme todistaa, että ihmisen ajattelusta ei tällaisia käsityksiä ole koskaan löytynyt. Ja silloin kun kirja siteeraa esimerkiksi Raamattua melko paljon, se ei koskaan siteeraa sitä sanaa tarkasti, ei ketään, vaan se aina muuntelee sen niin kuin sen pitäisi olla. Tai Raamatun kohdalla ehkä niin kuin se on joskus ollut, koska Raamattuhan kirjoitettiin käsiin ja kopioitiin käsiin vuosisatojen ajan Raamatun kirjoituksia, niin siinä tapahtui paljon virheitä. Ja se kopioi ja moneen kertaan ei malttanut olla panematta sinne omiakin ajatuksia. Että niitä on korjattu sitten, ja ne ovat tavattoman kauniita kohtia Urantia-kirjassa. Muistan, kun mä niitä käänsin, mä aina yritin niistä tehdä mahdollisimman kauniita käännöksiä. Eli siis Urantia-kirja on mielestäsi myös esteettisesti nautinto lukea? Esteettisesti nautinnolla. Yksi seikka, joka minut sitä sai vakuuttumaan, on juuri se englannin kieli, jota siinä alkuperäisessä englanninkielisessä käännöksessä käytetään, miten kaunista se on. No tähän Urantia-kirjan, tähän 5-jäseniseen ryhmittymään, jotka tätä ottivat vastaan, niin on myös, tai voisin itse esittää tällaisen kysymyksen mahdollisesta alkuperästä, että voisiko olla, että kaiken takana sittenkin oli psykiatri Sadlerin johtama illuminaatti, hivenen samaan tapaan kuin 1600-luvun mystiset ruusuristiläiset, jotka halusivat antaa manifesti, joka muuttaa maailmaa. No kun kirjan lukee, niin tällaiset ajatukset kyllä kaikkoavat kokonaan. Se on täysin mahdotonta, että tämä on joku tohtori Sadler kirjoittanut tai joku illuminaatti. Kyllä se on korkeammalta taholta. Jopa ne, joissa niin kuin äsken sanoin, jossa siteerataan ihmisten kirjoituksia ja käsityksiä, kun niitäkin on sitten. Niistä on tehty sellaisia, kuin niiden pitäisi olla. Eli toisin sanoen ne on tajuistettu ihmisille sopivaksi sinun mielestäsi? Juuri niin. No,
Sivuillanne todetaan, että Urantia-kirjassa esitetään selkeä, lyhytsanainen tapa yhdistää tiede, filosofia ja uskonto. Kuinka nämä kirjan luonnontieteelliset väittämät sopivat yhteen oman tieteellisen tietomme kanssa? No tietysti pitäisi muistaa aina se, että mitä tiede on. Ei ole koskaan mitään lopullisia totuuksia. Tiede on pelkkiä havaintoihin perustuvia teorioita ja näkemyksiä, hypoteeseja. Toki siellä on joita paljon falsifioidaan ja verifioidaan. Nimenomaan. Mutta Urantia-kirja suhtautuu kuitenkin periaatteessa tieteeseen erittäin myönteisesti. Ei se ole missään nimessä mikään tieteen vastainen kirjoitus tai kirja. Sama uskonto. Tämän lukee, niin kyllä huomaa, miten tavattoman alkeellisia kaikki ihmistekoiset uskonnot ovat. Niin kuin edellä sanoin, että vaikka kristinusko on paras olemassa olevista, se ei silti ole hyvä. Vielä vähemmän sitten ovat jotkut muut uskonnot. Mutta tämä Urantia-kirja ei kuitenkaan mitään kampanjaa uskontoja vastaan yritä saada aikaan, vaan uskonnot sellaisia kuin ne ovat, ne tulevat aikaa myöten kehittymään. Ne ovat osa evoluutiota. Jo nyt on nähtävissä, miten paljon esimerkiksi kristinusko on kehittynyt. Ei se ole sitä samaa, mitä se oli 200 vuotta sitten. Ja jatkamme kohta aiheesta. Tässä vaiheessa kuulemme taas, mitä Jyri Härkösellä on sanottavanaan Urantian ihmiskuvasta Panu Hietanevan haastattelussa. Kiitoksia taas kerran Perttu Häkkiselle ja kiitoksia myös Seppo Kanervalle. Minä jatkan nyt keskustelua Urantiasta Jyri Härkösen kanssa. Sinun gradusi käsittelee nimenomaan Urantian ihmiskuvaa. Miksi valitsit tämän näkökulmaksi? No ihmiskäsitys antaa hyvin konkreettisen kuvan siitä, mitä jossakin uskonnollisessa ideologiassa on kysymys. Ja Urantia-kirjan osalta tämä pätee myös erittäin hyvin. Lähdet gradussasi ruotimaan Urantian ihmiskäsitystä tarkastelemalla sitä, kuinka Urantia hahmottaa ruumiin, mielen, persoonallisuuden, sielun ja niin sanotun ajatuksen suuntaajan. Aletaan purkaa tätä vyyhtiä puimalla hieman ihmismieltä. Kuinka Urantia sen hahmottaa? Onko se jonkinlaista jumalaista alkuperää? No, Urantia-kirjan mukaan ihmismielen alkuperä on jumalallinen, eli ihmismieli ei tule ihmisruumiista, mutta se ilmenee ihmisruumiissa. Tätä voidaan hyvin havainnollistaa kynttilällä ja kynttilän liekillä. Meillä on olemassa kynttilä, joka on ihmisruumis. Tällä kynttilällä on sydän, joka on ikään kuin ihmisen mielikapasiteetti. Eli tämän sydämen sitten sytyttää ulkopuolinen sytytin, joka kuvaa jumalallisuutta, ja se palaa siinä kynttilässä, mutta se itse liekki ei ole syntynyt siitä kynttilästä, se on tullut ulkoapäin, mutta sen liekki saa sellaisen muodon, mikä vastaa tätä kynttilän olemusta ja sen sydäntä. Mieli itsessään ei ole siinä mielessä jumalallinen, että se selviäisi kuolemasta, vaan kun fyysinen ruumis kuolee, kun tämä kynttilä katoaa, myöskin tämä lepattava liekki katoaa siitä kynttilän päältä. Kuinka Urantia määrittelee moraalin? Syntyykö se ihmistä itsestään vai onko sekin jonkinlaista jumalaista alkuperää? Itse lähtisin liikkeelle siitä, että moraalin syntyminen edellyttää sen, että ollaan saavutettu ihmisyyden potentiaali, että ollaan ikään kuin ylitetty kynnys eläimellisyydestä ihmisyyteen. Nähdäkseni, jotta moraalinen päätös olisi mahdollista tehdä, ihmisen on oltava persoonallisuus jo. Ja kun Urantia-kirjassa puhutaan, että ihminen on persoonallisuus, se tarkoittaa sitä, että pienen lapsen on pitänyt kapasiteetiltaan kasvaa siihen pisteeseen, että hän on saanut tämän ensimmäisen jumalallisen avun osakseen, että hän on siirtynyt kiistatta pelkästään eläimellisen olemassaolon ja tiedostavuuden yläpuolelle. Kun ihminen saa lahjaksi persoonallisuuden, joka lahjoittaa Jumala,
hän saa ikään kuin tietynlaisen muuttumattoman identiteetin suhteessa Jumalaan, jonkinlaisen tietyn yksilöllisyyden. Sitä voisi kuvata myöskin tietynlaisena seriaalikoodina jossakin laitteessa, joka on aina tietty. Millään muulla ei voi olla sitä samaa koodia, ja se tulee eriyttämään ihmisen aina tietynlaiseksi. Löytyykö Urantiasta jonkinlainen kultaisen säännön kaltainen oppi oikeasta ja väärästä? Urantia-kirjassa löytyy täsmälleen samat tärkeät säännöt kuin kristinuskossakin hyvään elämään liittyen. Eli rakkauden kaksoiskäsky, mikä on purettuna auki. Rakastaa lähimmäistä niin kuin itseäsi ja Jumalaa yli kaiken pätee edelleenkin Urantia-kirjassa. Ja ehkä sitä voisi täydentää ajatuksella vielä siitä, että mikäli ihminen pyrkii havainnoimaan ja elämään todeksi kaikkea sitä, mitä hän maailmassa näkee hyvänä, totena ja kauniina. Jos hän sen tekee, niin lopputulos tulee olemaan varmasti hyvä. Millainen käsitys Urantialla on sitten sielusta? Urantia-kirjassa katsotaan kuitenkin niin, että sielulla ei ole olemassaoloa ennen ihmisruumista. Se syntyy ihmisruumiissa. Kuitenkin sielulla on olemassaolo ruumiin kuoleman jälkeen. Eli sielu selviää ruumiin kuoleman ja on mahdollista, että se saa uuden olemassaolon sitten kuoleman jälkeen. Perttu Häkkinen. Urantia-kirjan mukaan Jumala asuu ihmisessä niin kutsutun ajatuksen suuntaajan muodossa. Mitä tämä tarkoittaa? Ajatuksen suuntaaja, joka myös saatetaan kristillisessä filosofiassa kuvailla sanalla jumaluuden kipinä, on ikään kuin osanen Jumalaa, jonka kaikki maapallon ihmiset saavat sen jälkeen, kun he ovat kykeneviä tekemään moraalisia päätöksiä. He ovat siis siinä tilanteessa jo persoonallisia olentoja. Vain persoonat voivat tehdä moraalisia päätöksiä. Ja siinä vaiheessa he saavat lahjaksi ajatuksen suuntaajan. Sitä voisi kuvata ehkä sanalla fine tuning. Eli jos lähdetään siitä, että ihminen itse virittää televisionsa niitä kanavia, joita hän haluaa katsoa, niin tämä ajatuksen suuntaaja toimii fine-tuning-funktiona. Se todella yrittää auttaa, että ihminen saisi mahdollisimman hyvän kuvan kaikista niistä kanavista, mitä hän yrittää televisionsa virittää. Eli tämä ajatuksen suuntaaja yrittää pitää huolen siinä, että kaikissa jaloissa pyrkimyksissään, mitä ihminen itse haluaa elämässään toteuttaa, hän myös onnistuisi mahdollisimman hyvällä ja todellisella tavalla. Mutta tämä suuntaja ei kuitenkaan vaikuta ihmisen päätöksiin tai muokkaa ihmisen ajattelua, vaan sen ehtona on se, että ihminen itse haluaa niitä televisiokanaviaan virittää ja sitten se yrittää parantaa sitä tulosta, mitä ihminen itse haluaa saavuttaa. Kuinka Urantia-kirja suhtautuu ajatukseen ihmisen henkisestä kasvusta? Urantia-kirjan mukaan jokaisen tulee pyrkiä henkiseen kasvuun ja se on myös mahdollista. Ihminen on luotu Jumalan kuvaksi ja hän kykenee kasvamaan myöskin Jumalan kaltaiseksi. Ei mitenkään kivuttomasti, mutta ei niinkään hampaat irvessä, vaan elämällä tavallista elämää yhdessä toisten ihmisten kanssa, välillä pinnistäen, välillä epäonnistuen, mutta kuitenkin pitäen ikään kuin kiinni tämän prosessin merkityksellisyydestä ja sitä kautta myöskin tekojen kautta ja uskon kautta eläen sitä armon hyväksyen sitä prosessia, mikä sitten inhimillistää ja kasvattaa ihmistä kaikissa hänen arvoissaan hyväksi tai paremmaksi, kauniimmaksi ja todemmaksi ihmiseksi siitä, mitä hän tänä päivänä on. Eli ikään kuin arkinen elämä, Urantian lukeminen ja hyvin tavalliset asiat ovat Urantian mukaan avain onneen. Urantia-kirjassa toivotaan, että uskonnonharjoittajat eivät eristäytyisi maailmasta omaan todellisuuteen, vaan ottaisivat sen maailman haltuunsa uskonnonharjoittajina, mutta juuri sellaisena, kun se maailma ilmenee. Eli ei toivota, että ihmiset loisivat jotain erityistä uskonnollista todellisuutta irrallaan maailman todellisuudesta.
Näin puhui siis Jyri Härkönen reporterimme Panu Hietanevan haastattelussa studiossa. Ohjelman traagiseen luonteeseen liittyen aika alkaa käymään kortille. Täällä kuitenkin Perttu Häkkinen ja Seppo Kanerva keskustelemme Urantia-kirjasta ja siihen liittyvistä asioista vielä seuraavat 7,5 minuuttia. Seppo, sinä olit kansainvälisen Urantia-säätiön presidentti lähes puoli vuosikymmentä. Millainen pesti se oli? Ensinnäkin se käännös minut sitten vei sinne kansainvälisiin yhteyksiin. On ehkä hyvä tietää, että on 2 järjestösuuntaa. On kirjan julkaisija, Urantia-säätiö, mutta sitten kirjan lukijoilla on omat järjestönsä täysin vapaaehtoisuuteen pohjautuvia. Mistä tämä johtuu? Koska Urantia-säätiö haluaa pitää itsensä vain kirjan julkaisijana, eikä järjestä tämmöistä suurelle yleisölle suunnattua toimintaa. Se on parempi, että se lukijat järjestävät sen itse, kun että se toteutuu ylhäältä päin. Jo. Se on se ainoa syy. Ja aluksi olin siellä lukijajärjestöjen puolella, olin kansainvälisen Urantia-yhdistyksen presidentti ensin. Sitten minut pyydettiin Urantia-säätiön, siis tämän julkaisijan johtokuntaan. Ja siinä vaiheessa erosin sitten tästä kansainvälisen Urantia-yhdistyksen puheenjohtajuudesta, presidenttiydestä, koska katsoin, että ei ole hyvä, että yhdessä persoonassa yhdistyy nämä 2 suuntaa. Ja sitten vajaan vuoden kuluttua, kun minut ensin pyydettiin johtokuntaan, minä olin ensimmäinen suomalainen, joka siellä koskaan on ollut, niin sitten vuoden päästä minut valittiin sen presidentiksi. Jaksoin sitä sitten hoitaa melkein 5 vuotta sitä tehtävää, mutta kaikki tapahtuu Chicagossa. Kokoukset, joita on 4 vuodessa vähintään, ovat aina Chicagossa, niin se kävi minulle fyysisesti liian raskaaksi. Ja katsoin, että nyt on hyvä minun jättää tämä ja siirtyä eläkkeelle, koska olen jo yli 70-vuotias. No, minkälaista tämä Suomen urantialaisten toiminta sitten kansainvälisten ryhmittymien tai muunmaalaisten, mitä se pitää sisällään? Se on ihan sitä, mitä lukijat itse haluavat järjestää. Suomen Urantia-seura on perustettu vuonna 1989. Se oli pitkään suurin maailmassa. Vaikkei meillä jäseniä ole kuin vähän 100, mutta Yhdysvalloissakaan ei ollut niin kuin koko Yhdysvaltojen kattavaa yhdistystä. Kansallista, vaan oli vain paikallisia. Kunnes sitten suomalaiset itse asiassa patistivat amerikkalaiset, perustakaa nyt semmoinen kansallinen. Australia tuli sitten hyvin pian Suomen jälkeen. Meidän perustamisessamme on viikko vaan väliä, että australialaiset ovat viikon meitä nuorempia. Siellä on vähän vähemmän jäseniä kuin meillä. Mutta koskaan ei tässä edes ole tarkoitus, että näistä tulisi jotain valtavia kansalaisjärjestöjä. Nämä lukijajärjestöt järjestävät opiskelua. 2 kertaa vuodessa kokoonnutaan yhteen, jossa kuunnellaan esitelmiä ja ollaan ja seurustellaan. Se on tavattoman virkistävää tavata muitakin Urantia-kirjan lukijoita. Siellä vallitsee sellainen käsittämätön lämmin tunnelma. Eli te ette ole tällainen uskonnollinen yhdyskunta, jossa tapellaan ja astalot heiluvat. Ei olla, jos ei olla myöskään sitä, että olisi jotain uskon tunnustuksia, joita luetaan tai
julistettaisiin kauheasti, miten hyviä me ollaan, vaan me ollaan vaan semmoisia kuin me ollaan. Eli te keskustelette tästä kirjasta ja siihen liittyvistä aiheista. Juuri niin. No me saimme täällä huutolaatikossa tällaisen mielestäni hyvin mielenkiintoisen kysymyksen. Onko Urantiassa kuvattu ihmiskunnan uhkakuvia, eli esimerkiksi vastaavanlaisia kuin Raamatun Johanneksen ilmestyksissä? Onko tällaisia dystooppisia, apokalyptisia näkyjä? Ei ollenkaan. Urantia-kirja, niin kuin tuossa kerran aikaisemmin sanoin, sen mukaan maailmankaikkeuden tunnussana on edistys, ja edistykseen kuuluu aina vaan vähemmässä ja vähemmässä väärin sotia ja murhia ja kostoa ja niin poispäin. Ne, vaikka nyt ehkä tällä hetkellä on vaikea uskoa, mutta ne kuitenkin jäävät pois koko ihmiskunnan kehityksestä ennemmin tai myöhemmin. Ei sanotaan nyt paremminkin myöhemmin. Eli te olette siis kehitysoptimistinen liike ihan lähtökohtaisesti. Aivan lähtökohtaisesti, kyllä. No tietysti yksi tällainen asia, joka itseäni kiinnostaa, kun Urantia-kirjassa ei tyrmätä mitään maailmanuskontoja, mutta siellä sanotaan, että kristinusko on paras, vaikkakaan ei kovin hyvä, niin minkä eri uskontojen edustajia esimerkiksi nyt vaikka, tai mihin eri uskontojen edustajia sinä olet törmännyt näissä kansainvälisissä Urantia-yhteyksissä? No tietysti etupäässä kristittyihin. Monet ovat jatkuvasti erittäin ahkeriakin kristittyjä, varsinkin amerikkalaiset, koska jossa se nyt kuuluu kulttuuriin, kuulua kirkkoon ja käydä kirkossa ja toimia seurakunnassa. No suomalaisistakin suurin osa on kyllä kristittyjä, mutta olen minä tavannut muutaman musliminkin ja muutaman hindun. Mutta etupäässä kristittyjä kyllä. No luokitteletko sinä itsesi kristityksi? En luokittelen itseäni mihinkään uskontoon kuuluvaksi. Eli jos johonkin identifioidut, niin Urantia-kirjan lukijaksi. Nimenomaan. Valitettavasti olisin halunnut vielä kysyä muutamaa kymmentä asiaa, mutta aikamme alkaa loppua. Minä kiitän sinua lämpimästi vierailusta, Seppo Kanerva. Ja minä haluan kiittää erittäin miellyttävästä haastattelusta. Onko, nyt tässä olisi 10 sekuntia tai sanotaan 20 aikaa jäljellä, niin onko jotain loppukaneettia, jonka haluaisit Suomen kansalle tämän välineen välityksellä jakaa? Rakastakaa toisianne.